levitettäpäs nyt tämä öljyvuomusteri. Tieltä se vuottaa tästä helmiliittimestä. Eli otetaan tämä irti. Ja sitten saadaan tuo helmiliitos kanssa siitä irti. Okei, siitä. En tiedä mitenkä paljon tältä öljyvää tullut, mulla on tuota astioita. Kato tänne. Vähän sitä tulloo sitä öljyä. Paljon kiläti tulee. Okikko se tämä sitten? Tiukka on tiukka. Ja se nousee sitä niin kuin kokonaisena. Kastanpas tuo nyt sitten. Merkele, kun sen paskuu vielä tarvittu. Tarvitsisi hirveästi näin mennä paskuun. Muuten taitaa olla... Joko se on auki? Meneekö se jäykkä tuo? Se lähti kyllä. Noin. Tämä nyt tästä. Eikö tämä minkään? Entä tullut öljyvä tullut? Helmetis, tullutkohan se tyhjäksi tuo? En auki minä, perkele. Periaatteessa vaan onko tällä perkele lähti ainakin. Vähän siltä sitä tullut. Mikä tässä on tässä helmiliittimessä? No en mä tiedä. Helmi on siinä kiinni. Saattaa olla, että se on tämä. Tästä pitäisi vähän hiio. Helmi on kyllä tiukasti siinä. Perkele ottaa tuo, vittu kun se ei tuo pienempi rälläkkä, ei pello saatana. Saattaa olla, jotta se ei tuota, mä tarpeeksi syvälle tuo helmis. Tämä helmi, irti on kyllä tämä hele. Siinä se on se vika. Sen takia se vuottaa tuo. Saiskohan tuota, jos hiois vähän tiukemmalle tuo. Eli se pitäisi tuo putki melkein käyttää hydrauliliikkeessä ja... Ja vaihtaisi vaikka putkeksi koko tuon letkusysteemi, tämän putkisysteemi. Silloin se herkkisi vuotamaan. Niin se on.
Koitan sitä. Se on aavistuksen verran vinossa on tuo. On tämäkin kyllä. Pitäis pikkusen saada hiottua tuot. Kyllä tällä saata. Tällä kyllä se on mitään. Sä ottaa tuo rälläkkä ja vähän pyyhkästä sitä. Ihan vähäsin siitä. Pitäisikö panna tuo tuonne? Niin paljon tuli sitä öljyä. Jatkoroikat on tietysti tuvassa, kun tuota tarvihti tuossa. Ei kyllä. Voit hattaa ensiapuna niin sitä kokkella, että tuota hioo sen tuo. Jaha, no nyt on etitty vehkeitä pari viikkoa ja tuota se on tuo pia on niinkun tuo letkun pia on. Se on niinkun tuota vähän vino vertoo tuohon. Taitaa olla vino kyllä tuo, onkohan tuo. Se on kyllä. Tämä pitää kyllä korvata. Minä nyt vähän hion sitä kokkeilla nyt sillä tavalla. Näin tuota ensapuna niin. Kahto minä viime kesänä kävin tuolta, kun Vortista räjähti letkun, niin kävin tuolta Juankoskelta, niin Jukan monitoimi, sieltä löytyy noita hydrauliosia kaikkea, ja kun hydraulikorjausta on, käykääpä siellä muuten Juankoskella, Jukan monitoimi, Koillis-Savossa on ilmoitus siitä, niin tuota, niin vaihtais tämän putken tuota nyt kumiletkuksi. Niin saattais tämä ongelma, jos ei, niin ei ruppeis enää tätä korvoamaan tuohon. Niin ottais vaikka pari letkua varoilta, jos vuottaa muut, niin tuota sais tuota laitto kumiletkun tilalle. Ja vaan kahtoo, mitenkä tuolla piässä se on kiinni. Samalla tavallahan se on tuolla varmasti tuolla helmiliitoksella. Sitten minä vähän surratan tuossa, katon saanko minä sitä hiottua. Käsviilalla ei kyllä ole puhetta. Vähäsen vuo. Nyt se siitä hiiot. Kyllä se vähäsen siitä. Sitä en tiedä, onko tarpeeksi sitten. En arvo enempää, jos ei tällä asetu, niin minä panen tuon. Tää käyväs sitten tuo letku. Todennäköisesti joutuu sen letkun laita tammumaan sen letku. Katsotaanpa se miten, oliko tässä mitään tiivistettä? Ilmeisesti ei oo. Mennäkö se? Aika jääkö putki tuolla perkele. Aika jäykkä. Tää on mitäs mennä. No nyt syvemmälle mennään aina. Ei ehkä vieläkään riittävän sillä tavalla. Mutta en hio enempää. Minä saisin sen siihen takaisin. Aika. Siinäpä se on nyt telekkapojat.
Tässä tuohon. Otahan nyt kierteelles. Aika kaunen on tämä kyllä. Mitenköhän tämän... Tässä pitää tuosta kiinni ja tuota... kiertää sitten avaimella sitä vähäsen. Kun alaspäin mä nousen sap silloin tuon... Pidetäänpäs tuosta... tuosta kiinni. Ja sitten... vähän kierretään sitä tuosta lähtöä kiristämään. Kouhalle. Arkele. Ja sinne männä kun sopi tota. Vittu kun se männä on niin vinossa tuo. Se pitää kääntää tuo nui. Ja siitä sitten tuo. Nyt se ei sitten tule mitenkään. Nyt on vielä semmonen vähän alaspäin. Tota käännetään sitten. Se pitäis noin suoha menemään. Nythän se semmonen. Noin. Tätkö se tuo kiriste ensin? Tietysti se nyt olisi siinä kouhallaan tuo kiriste tämä. Syvemmälle tämä nyt. Onkohan kouhalla? Pannaapas se kiinni siihen kouhalle. Vaikkee sanoo, mun laitto paineet vielä. Näkkö vuottaako se? Todennäköisesti vuotta. Se on tuo... Tietysti tuo... helmi siinä, niin sen ei... Tämähän siinä katsotaan. Hyvin todennäköisesti vuotta. Ja valluu vielä tosta nyt entisiä. Ääsin. Pannan pyörimään ja tuota katsotaan. Se näkyy heti tuo paineet, kun tullaan pieleen, jotta ruppaako se vuotaa. Vuotaako se vuotaa? No en tiedä.
No katot, pannaan tota kääntiin ja katot. Siihen tuo vaihatuttaa sen kumiletku. Ja tullutko se nyt tuosta väliin? No pitää katea.
se vaihattaa tuohon. Tuosta se tullo tuolta ylempeen, niin tuota tipsu. No, eihän siinä pitää palata esiin. Nyt pienen kaivun voi tehdä, mutta pitää se selvittää.